Tervetuloa mukaan Tutohokin pregameen. Tällä kertaa me käydään läpi tuota viime viikonlopun pohjoisen kiertuetta sekä suunnataan katseet jo perjantain kotiotteluun, jolloin Jokipojat vierailee täällä Marli Areenalla. Tänään me saadaan vähän tuoreimmat tutokasvut pregame-haastatteluun, kun piinapenkkiin pääsevät Niko Ahoniemi ja Niko Freeman. Eli tänään meillä on haastattelussa pregameissa pari vähän tuorempaa tutokasvoa. Aloitetaan Niko Ahoniemestä. Te päätitte viime viikon pohjoisen kiertueeseen siellä kaksi vierasmatsia, niin millaiset mietteet viikonlopusta jäi? Jäätiin vähän tavoitteesta ulkopuolelle, että olisi pitänyt saada 6 pistettä ehdottomasti sieltä. Että pienellä rosterilla pelataan, niin porukka oli pirun väsynyt ja sitä kautta ei tullut pisteitä. Jatketaan Niko Freemanin kanssa. Niin kuin Niko tuossa sanoi, että vähän ohuella materiaalilla mentiin, niin kuinka paljon se vaikuttaa peliin, että jätkiä putoaa koko ajan ja koko ajan joudutaan menemään vähän ohuella? No en mä tiedä, miten paljon se vaikuttaa, mutta onhan se niin kuin vähän raskaampaa sitten niille, ketä pelaa enemmän. Ja ei ehkä saa semmoista niin kuin hyvää rytmiä siihen peliin neljällä kentällä, että se on ehkä suuri. Yes. Jatketaan Ahoniemen kanssa. Tuto on tällä hetkellä Mestiksen eniten otteluita pelannut joukkue, ja tällä viikolla ollaan sikäli harvinaisessa tilanteessa, että ainoa matsi on perjantaina. Koko viikko ollaan saatu reenata ja ottaa vähän rennommin, niin kuin hyvä tämmöinen niin sanottu vapaampi viikko tekee, ja miten se on hyödyksi käytetty täällä? Kyllä sitä mieluummin pelaisi kuin reenaisi, mutta no pääsee ainakin sitten kunnolla huilanneella peliin, että ei voi sitten sanoa mitään tai antaa tekosyitä, että sitten pitäisi olla ihan freshinä ja luistin kulkea. Niin, seuraavaksi perjantaina täällä vastaan asettuu kotona Jokipojat, joka on sulle viime kaudella tosi tuttu jengi, niin millainen joukkue sieltä tulee vastaan? Varmaan ihan normi mestisjengi, että taisteleva ja hyvä luistelujengi ja siellä on hyvä rosteri ja ne on saanut nyt pari vahvistusta sinne, niin varmaan tulee tiukka peli. Niin, se liittyy itse Tutoon tasan viikko sitten ja olet nyt kolmessa matsissa ehtinyt mukana olla, niin millaiset on ensivaikutelmat joukkueesta ja kaupungista ylipäänsä? No joukkueesta, niin tosi hieno fiilis päästä tänne, että täällä on puitteet kunnossa ja hyvin jätki ja niin kuin hyvä joukkue, niin se on hienoa. Ja sitten kaupungista, niin en ole hirveästi vielä kerennyt, just kun viime viikolla tuli ja sitten oli heti peli siinä kotona ja sitten lähdettiin reissuun, niin hirveästi ole Turkuun vielä käynyt. Sut on aika helppo tuolla kaukalossa tunnistaa tuosta sun hiuskuantalosta, niin liittyykö siihen lepattavaan kutriin jonkunnäköinen salaisuus tai tarina vai mikä siinä on? Ei siihen mitään sellaista liity, että ei sovi lyhyt vaan, niin that's it. Otan loppuun teille molemmille semmoinen yhteinen kysymys, että tuossa muutama vuosi takaperin pelasitte Salzburgissa yhtä aikaa Itävallassa, niin millaista aikaa se oli ja millaisia muistoja sieltä jäi teille? No hieno paikka ja siellä pääsi vähän reissaan ja niin, hyviä muistoja tietenkin. Joo, komppaa Ahoniemme, että jälkikäteen mietittyä, niin hieno reissu, näki vähän paikkaa ja joutui siellä vähän tuon nuort Ahoniemme paimentaa muun muassa. Yes, ei mitään. Kiitos oikein paljon ja tsempit perjantai-matsiin. Näillä miettiin siis kohti perjantain kotimatsia. Perjantainhan täällä Marli Areenalla käynnistyy varsinainen susijahti, kun Jokipojat saapuvat susirajalta tänne Turkuun. Edullisimmat ennakkoliput perjantain matsiin voit hankkia osoitteesta www.lippu.fi tai lippu.virallisten ennakkomyyntipaikoista. Nähdään hallilla. Maalataan taas kaupungin värikkäintä lätkää. Voitetaan, ja nyt päätyyn asti me mennään.